No niin, terve. Joo, sehän olisi taas kokkailupäivä. Entiset ruuat on taas syöty tuolta jääkaapista ja jotta evästä se pitäisi viritellä. Ei tehdä uunissa, vaikka se on lämmitetty. Tehdään tällä kertaa ihan tuossa sähköhellalla. Tuolla pakkasessa meillä oli tuota semmoinen pikkasen erilainen juttu. Saatiin tuossa syksylläköhän se oli, joo. Syksyllä toi nuo mehtämiehet. Tämmöstä hirvimakkaraa. Ainakin sanovat, että tää on hirvimakkara. Mutta aika tavallisen näköistä kyllä. Mutta kokeillaan tuosta nyt tehdä vähän eväästä. Ei mitään tietoa, minkälaista tuo on. Se oli jotain loppusyksyä, alkutalvea, kun ne toi tuon paketin. Ja toi ne muitakin silloin, mutta ne on tehty jo ruuaksi. Niin kokeillaan nyt pyöräätte ihan tuo suht perinteinen makkarakastike ja ihan keitetyt perunat. Maustetaan vähän eri tavalla sitä, mitä nyt normaalisti on tottunut tekemään. Tahataan minkälaiset siitä tullaan. Eli siinä on perunoita. Sitten se hirvimakkara, siinä on vain jo 600 grammaa. Tää on niin kuin ihan lenkkiä. Lenkkiä, eli ekan laitetaan sitten perunat kiehumaan. Maustetaan sitä kastiketta nyt maustekurkkuliemellä, suolalla ja sitten maustepippureilla. Ja laitetaan vähän varmaan tuota vihaliemikuutioa. Siinä on voita siihen paistamiseen sitten ja suurustamiseen vehnäjauhot siinä ja tuolla on yksi tuo sipuli pilkottu. Niin kokeillaan nyt tehdä näistä, saadaanko näistä syötävää ruokaa. Syötävää ruokaa aikaiseksi. Tuosta pesästä ihan ensimmäisenä. Rekoululaita nää sotkii varmaan kaikki. Laitto. Muuttaa vaan pestiähän nää on. Tässä on vähän tullut jo näköjään ituja, mutta ihan kovia nää on. Siitä nyt ihan ensimmäisenä tuo kattilalle perunoita kiehumaan. Laitetaan vähän voita tuohon pannuun. Ruokalusiikallinen. Pannu lämpimään. Joo, ei tää, vaikka tää vähän näyttää HK, esimerkiksi vaikka HK siniseltä, niin kyllä tää tuntuu tää koostumus ihan erilaiselle tästä. Tässä. Ja on tää erinäköistäkin, kun nämä kuoret ottaa pois. Tää on tämmönen hyvin kiinteä. Tuo on tuoksukin on ihan erilainen. Tavallisessa HK sinisessä. Pilkataanhan nämä makkarat tästä nyt. Ruskistetaan nuo makkarat ekana.
makkarat ekana tuossa pienessä määrässä voita. Ja sitten kun ne on saanut siinä mukavasti väriä, niin siirretään ne tuohon lautaselle ottamaan. Pannu ei huuhella tässä välissä, säilytetään kaikki maut siellä. Tähän pyyhkäistä rasvoja tuosta. Sitten voita siihen joku reilu 50 grammaa. Ottihan varmaan öljyllekin hallu. Laitetaan nää sipulit. Ja näitä nyt ihan reilu aikaa pyöritellään tuossa miedolla lämmöllä. Saa ihan jonkun 50 minuuttiakin tässä voissa pyöritellä. Niin sanotusti, onko se nyt karamellisoitumista tai mitä se liikkää on virallisilta nimeltä. Ei liian kuumassa, ettei ne palaa. Sitten kun ne on siinä 50 minuuttia karamellisoitunut, sipuulit, niin lisätään sinne. Olisiko desin verran ehkä vehnäjauhoja. Nyt sit ruskistetaan huolella nämä vehnäjauhot. Ei liian kuumassa, ettei se palaa. Mutta silleen, että niihin tulisi nätti ruskea väriä, vaalea ruskea väriä. Varmaan muutama minuutti asti. Tässä ei nyt saa olla hätäinen. Tää pitää maltko tehdä kunnolla tää vai. Ja ei liian kuumalla pannulla, ettei sitä polta. Silleen siihen ruppee nyt tulemaan netisti semmoista vaaleanruskeita väriä. Ja sekoitellaan hyvin, ettei mistään pääse kärähtämään. Jätetään nyt tällä kertaa pois kokonaan ne ketsupit ja sinapit ja mustapippurit. Tuo lihaleimikuutiokin nyt on vähän silleen, että en tiedä laittaisiko sitä vai ei. Voisi siihen nyt vaikka puolikkaan laittaa. Käytetään nyt noita maustepippureita. Se tuo ihan erilaisen maun kuin mustapippurit tai muut. Nyt se taitaa ruveta olemaan pikkuhiljaa. Tuosta sitten vettä ruvetaan lisäämään.
hyvin sekoittaa, ettei jää noita jauhopaakkuja. Laitetaan sinne nyt vaikka puolikas. Sitten otetaan tuosta tuota. Tää vaikka reilu puoli desiä. Vettä vähän lisää. Kiehautetaan sitä. Otas nuo maustit pikkuset heitti, laitetaan nyt ihan muuta kuin kokonaisia. Tuosta nämä joskus on käyttänyt, nämä aika voimakkaita. Laitetaan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tai 8 ja maistetaan sitä. Ehkä parempi olisi tuo rouhittu maustepippuri, niin ei jäisi niitä. Ne tahtoo sitten nämä kokonaiset siellä pyöriä, mutta ei nyt ole, ne laitetaan noita kokonaisia. Käsiä vähän lisätä vielä vettä. Vähän turha sakkeita. Suolaahan siihen pitää varmasti laittaa, mutta lähdetään sitä kohta sitten vähän maistelemaan. Sitten ne makkarat sinne. Antaa se siinä miedolla lämmöllä nyt vähän aikaa hautuun, niin lähtee kaikki maut irti. Suolaan sinne jo vielä laitettu yhtään, siellä on se puolikas lihaleimikuutio. Näytä kun puolteen lusikalle sitä maistetaan sitten. No maustepippureita voisi varmaan laittaa muutaman lissu.
vaikka kolme. Vähän suolaa. Ei paljon tarvitse. Se rupee maustumaan. Nyt se saa ihan medla lämmönä siinä hetken aikaa kulpahella ja ottaa kans päälle ja hautuu vielä kaikki maut essiin sieltä. Perunassa mennään vielä hetki, niin maistellaanhan kohta sitten, miltä se maistuu. Siinähän meillä nyt on sitten hirvimakkara, kastike ja keitetyt perunat. Kirkasta. Vähän maustekurkkuviipaleita. Ei nyt ole salaattia taaskaan. Mutta ihmettelette varmaan joskus, kun on niin vähän salaattia lautasella. Se on yleensä, kun torstaina käy kaupassa, salaatit ostetaan. No viikonloppuna niitä tullaa tehtyä sit enemmän niitä salaatteja. No viikonloppuisin ei tule taas sitten kuvattua hirveästi niitä videoita. Sitten viikolla kun kuvaa, niin yleensä salaatit onkin siinä vaiheessa syöty. Eikä joka päivä kehty kaupassa käy, siinä nyt ei ole taas mitään järkeä. Täältä nyt ei silleen päivällä, arkipäivänä, kun huomaa päivällä, että eipä se olekaan salaattia, niin ei kehto oikein lähteä hakemaankaan sen verran matkoon. Pärjätään näillä. Joo, en ole kyllä hirvimakkaraa kastiketta syönyt ikipäivänä. Maistetaan, miltä se maistuu, tuliko siitä syötävän ruokkua. Joo, ei voi verratakaan kyllä tavalliseen jauholenkkiin. On, nyt on. On tuota vapsannut erilainen makkarakastike. Aina tullaan yleensä tehtyä siitä tavallisesta jostain lenkistä ja sitten kokonainen lihaleimikuutio, suolaa, mustapippuria, vähän sinappia, vähän ketsuppia, niin se on aina ihan saman makuinen se kastike. Maustepippurit antaa mukavan erilaisen mausen. Kyllä, siitä tuli ihan kerta kaikkiaan syötämme ruokkoon. Hyvin semmonen lihaisa oloinen on tää makkara ja mihinköhän tuota makuvan nyt vois verrata? En oikein osso kyllä sanoa. On se ihan täysin eri makuinen kuin tuo. Tavallinen lenkki. Niin, sanoinko äsken niin tuosta perunoiden kuoremisesta, niin en ole enää vuosikausia kuorenut perunoita, että hyvinkö ne pessöö ja pessöä tuota ja keittää kunnolla, niin
En tiedä, onko se nyt hyvä asia vai huono asia, mutta... En ole tosissaan kyllä moniin vuosiin enää kuormi. Sitten tietysti jos ottaa huonoja kohtia, niin ne ottaa pois, mutta... Eihän tuo henki vielä ole lähtenyt ainakaan. Joo, hirvimakkarakastike onnistui ja onnistui oikein hyvin. Voipa se olla, että ei ihan heti uudestaan tule tehty. Hirvimakkaraa nyt ei hirveän useasti tule hommattu mistään tai tarjota mistään. Mutta nyt on tehty sekin. Niin. Mepäs jään tänne nautiskelemaan. Hirvimakkarakastikkeesta, keitetystä perunoista ja maastikurkkuviipaleista. Palataan taas asiaan, ei kun morjesta.